Mira, tío. Arvoisa yleisö, oikein lämpimästi tervetuloa Astor Piazzolla -konserttiin. Tässä konsertissa esiintyvät niin oppilaat kuin opettajatkin musiikkiopisto Juvenaliasta. Ja ihanaa Astor Piazzolla -musiikkia koko konsertti. Ensimmäiseksi kuulemme kappaleet Rain Over Santiago ja Melody en La, jotka meille soittavat kamariorkesteri Juvenalia, johtajanaan Janne Hanhijärvi ja solistina Sanna Saarinen harmonikka. Tervetuloa konserttiin! Thank you.
Astor Pantaleon Piazzolla syntyi 11. maaliskuuta 1921. Hän oli argentiinalainen säveltäjä, eräs kaikkien aikojen tunnetuimmista tangosäveltäjistä ja koko musiikkilajin uudistaja. Piazzollan kehittämä Tango Nuevo, eli suomennettuna uusi tango, sekoitti perinteiseen argentiinalaiseen tangoon elementtejä erityisesti jatsista ja taidemusiikista. Länsimaisen taidemusiikin muotorakenteiden yhdistäminen tangon tuliseen intohimoon ja jatsin vapaaseen improvisaatiorevittelyyn sai aikaan valtavan myrskyn perinteisen argentiinalaisen tangon piirissä. Piazzollan tunnetuimpaan ja yleisimpään soitinkokoonpanoon, niin sanottuun Piazzolla-kvintettiin, kuuluvat pandeneon, viulu, piano, sähkökitara ja kontrabasso. Vuonna 1953 Piazzolla voitti Fabien Sevitski-kilpailun teoksella Sinfonia Buenos Aires. Kilpailun voittajana Piazzollalle myönnettiin stipendi Nadia Boulangerin sävellysluokalle Pariisiin. Ensi alkuun nuori säveltäjä yritti salata tanguero-taustansa ja toimia klassisena säveltäjänä, mutta Boulangerin kuultua Astorin säveltämän tango Triunfal. Tämä lausui tangomaailmassa kuuluisaksi tulleen kehotuksensa jatkaa tangon säveltämistä. Astor, klassiset kappaleesi ovat hyvin kirjoitettuja, mutta tämä on todellista Piazzollaa. Älä koskaan jätä sitä taaksesi. Boulangerin kannustus oli kimmokkeena Tango Nuevon syntyyn, siinä missä aiemmin oli ollut joko taidemusiikki tai tango. Piazzolla yhdisti nyt tangon leiskuvan intohimon länsimaisen taidemusiikin muotorakenteisiin. Astor Piazzolla kuoli 4. heinäkuuta 1992. Seuraavaksi ohjelmassa kuulemme Piazzollan säveltämän ja P. Pärssisen sovittaman kappaleen Oblivion. Sen meille soittaa kontrabassoyhtye Marja-Helena Ojanperän johdolla.
Seuraava kappale on ehkä yksi Astor Piazzolan tunnetuimmista kappaleista, eli Libertango, jonka kuulette tänään konsertissa kahteen kertaan, kahtena eri sovituksena. Nyt ensimmäinen sovitus Libertangosta on huiluyhtye Juvenalia, johtajinaan Hellevi Lassfolk ja Sanna Saarinen.
Seuraavaksi ohjelmassa kuulemme tangoetydit numero 4 ja 5, jotka meille soittavat Hellevi Lassfolk-Huilu ja Outi Vainiomäki-Piano. Thank you.
Seuraavaksi kuulemme kitaramusiikkia Piazzollan ja Sergio Assadin Infierno Porteño-kappaleen suomennettuna Talvi Buenos Airesissa, jonka meille tulkitsee Osmo Palmu kitaralla.
Seuraavaksi kuulemme kaksi kappaletta. Ensin Café 1930 ja Bordel 1900. Ja nämä kappaleet meille tulkitsevat Olli-Pekka Tuomisalo saksofonilla ja Tuuli Takkala pianolla.
Vuosina 1958–1960 Piazzolla teki erilaisia jazz-tango-kokeiluja New Yorkissa, Buenos Airesin edelleen suhtautuessa häneen vähän vihamielisesti. Tuolloin syntyi eräs hänen ylivoimaisesti tunnetuimmista teoksistaan Adios Nonino, hänen isänsä kuoleman seurauksena 1959. Seuraavaksi kuulemme tuon kappaleen Adios Noninion, jonka meille soittavat Sanna Saarinen harmonikka, Taiju Kaartinen ja Susanna Pajukangas piano. Thank you.
Seuraavaksi kuulemme kappaleen nimeltä Libertango, jonka jo olette kuulleet tänään aikaisemmin toisena sovituksena. Nyt tämä sovitus on Tehon sovitus. Kukaan ei tiedä, että kuka tämä Teho on, mutta hän oli tehnyt myös tämän äskeisen Adios Noninho sovituksen. Tässä Libertangossa soittavat Sanna Saarinen harmonikkaa, Marja-Helena Ojanperä kontrabassoa, Susanna Pajukangas ja Taiju Kaartinen pianoa. Thank you.
Seuraavaksi kuulemme tangon, joka ei suoranaisesti ole Astor Piazzollan musiikkia, mutta hän on paljon esittänyt tätä kappaletta. Eli Discepolon ja Moresin tango Uno yksin. Sen meille tulkitsevat Anne Lampela laulu, Sanna Saarinen harmonikka, Marja-Helena Ojanperä kontrabasso, Susanna Pajukangas ja Taiju Kaartinen piano. En ole onneton, suuri yksin.
tämän rakkauden. Kiitoksia. Arvoisa yleisö, on tämän illan viimeisen kappaleen aika. Kuulemme Astor Piazzollan Concerto pala Quintetto, jonka meille tulkitsevat Sanna Saarinen harmonikka, Maarit Ranta viulu, Osmo Palmu sähkökitara, Marja-Helena Ojanperä kontrabasso ja Susanna Pajukangas piano.
Thank you.
Arvoisa yleisö, konsertti on päättynyt. Oikein hyvää kotimatkaa kaikille. Kiitos.